Terva vallankaapanneelle armeijan kybersodan osastolle Tampereelle ja laivastolle ja muille poliisin näveröille. No, totta kai kuuntelijoille ennen kaikkea. Eli tavallisille ihmisille, kuka heidän toimijuhrina on. Tuo. Tässä on mulle esillä tämmöinen maailma ehkä vähiten tunnettu ydinvoimaonnettomuus. Mä luen ihan pienen pätkän tästä. Three Mile Islandin ydinvoimaonnettomuus 28. maaliskuuta 1979 on historian neljänneksi pahin ydinonnettomuus Tšernobylin kystymin onnettomuuden sekä Fukushiman onnettomuuden jälkeen. Se on sijoitettu luokkaa 5 kansainvälisen ydintapahtumien INES-asteikolla laitokselle aiheutuneen merkittävään vahinkon takia. Onnettomuus ja ydinvoima on kakkosyksikön TM2 sydämeen tuli ongelmia. Ja sitten täällä puhutaan esimerkiksi tämmöistä. Onnettomuudessa vapautui radioaktiivisuutta arviolta 43 000 kyriä kryptonia. Ja tässä on sitten puhutaan kuinka paljon jodi 131 ja kaiken näköisiä session päästöjä tämmöisiä. No siinä on jo oleellista se, että tuo noin satojen kilometrien päässä mitattiin kohonneita jodin ja kesiumin pitoisuuksia. Ja siellä niin kuin reaktorista tapahtui niin kuin virallisen liturgian mukaan mitään muuta kuin pöffätti ylihöyryä ja sieltä pari venttiiliä aukosi ja päästi höyryä ulos. Ja nyt tässä onkin kysymys se, että miten on mahdollista, että sieltä kiintoaineita lensi ulos satojen kilometrien päästä. Elikkä siputa, jodi, keesium, on ihan mekaanisia fyysisiä aineita. Miten niitä voi kulkea tosin satojen kilometrien päästä paksuun, 23 senttiä paksuun reaktoriseinämä läpi ja niin edelleen. No, nyt mun pitäytyy palata takaisin tuonne Olkiluodon historiaan, niin kuin teemakin osoittaa, että se on tosiaan TVO, näiden mustitten tankoiden maailmaa. Ja kuinka ollakaan, niin mulla on tässä tämmöisiä mielenkiintoisia tankoja. Joku ehkä voi tunnistaakin näitä. Nämä on keramisia, mustia, kivasti just nimenomaan senttihalkaisia tässä olevia tämmöisiä pikkunäppäri juttuja. Mä en nyt näitä alkuperäisiä paljon tosiaan kertoilla, mutta sanotaan, että normaalisti nämä olisi tämmöisiä mustia tankoja. Nyt mulla sattuu olemaan tässä, että miksi nämä on näin pitkiä ne tankot. Niin tähän liittyy semmoinen mielenkiintoinen hauska juttu. On nyt pala. Se oli 1980-luvun alkupuolta, kun laitoksien revisioissa, on muistaakseni OA1 revisioissa, ja siellä mä kuliskelin siellä käyttävillä B-rakennuksen alapuolta, meni sinne D-rakennusta kohden, niin ne turbiinihallille. Ja siellä mä sitten näin, että siellä oli muun muassa mun työkaveri semmoinen, sanotaan hänen nimen niin kuin B. Hän on instrumenttimiehiä ja hän oli siellä katorjassa ottamassa jotakin valkoisia tiiliä pois. Ja mä menin katsomaan, mitä ihmet pojat siellä tekivät. Ja siinä sitten kävi semmoinen mielenkiintoinen, että pian vetivät sieltä kolosta, sieltä ylhäältä ja katolesta, tämän näköisiä tämmöisiä mustia keraamisia tankoja. Ja hän sanoi, että mitäs pojat sieltä etsiskelee, että saisit mäkin niitä tankoja sitten. Nämä onkin mielenkiintoisia näköisiä. Mä ajattelin, että ei, kyllä tätä täällä oli ja näytteli, vaan sitten on se pätkiä, kun siellä oli. Mäkin sitten, että tässä on tämmöinen loppuun palannutkin, että ei mitään, taskuun vaan. No, sitten mä rupesin selvittämään, mikä se homma nimi oli, ja siinä on mielenkiintoinen systeemi. Mä voin nyt simuloida teille vähän, mikä se juju on. Eli tämä nyt tässä vaikka kuvastaako reaktoria. Eli tämä on pystyssä oleva tämmöinen iso kauhean säiliö. Niin ne tangot oli täällä alapuolella. Katsotaan nyt, mä saan niin näkyvät, että TV-tekstit näkyy kanssa tässä. Ne tankot oli lykätty tänne reaktorin alapuolelle. Tänne näin. Ja sitten ne päätti sieltä pois.
ei siinä vielä mitään, mutta sitten oli tämmöinen juttu, että pojilla oli tämmöinen viivotin. Sitten ne laivaa niitä tankoja. Eli tämä nyt on semmoinen korkkamaton tanko. Katsottiin, ja aha, kuinka pitkä se on. Niillä on tarkka pöytäkin. Juu, tämä on 16 senttiä pitkä. Ja tämä on se uusi tanko. Sitten kun ne otivat se vanhan tanko, niin se oli tämmöinen, niin kuin tässä näette. Sitten mitatte sitä, että jaha, just juu. Tämä on 3,5 senttiä pitkä. Eli pituusero oli siinä. Oli. Ja mä kyselin sitä, että no mikä juttu tämä oikein on. Ja pojat sanoivat, että siinä on tämmöinen syystä, että tämä tanko on siellä 23 sentin paksun reaktoriraudan alapuolella sillä, kun se neutronivuot puttui siinä alas, niin tämä on kuulemma uranitanko. Sitä sama aine, kun siellä reaktorissa, periaatteessa tämä on käytännössä sama aine, mikä siellä reaktorissa sisäpuolellakin, mutta tämä ei ole semmoinen lyhkäisinä senttimittaisen tappina, vaan tämä on niin kuin näette tämmöisinä täysmittaisina tankoina. Nämä on itse asiassa paljon pitempiäkin, nämäkin on jo sitten, niin kuin nyt tässä näkee, tämä on ihan ysäinä. Tästä voi suoraan niin kuin laskea, että kuinka monta vuotta tämä on ollut. Niin tämä on ollut, niin kuin, tuosta nyt näettekö tuon, tuuma 2, 3. Tämä on ehkä 4 vuotta, sitten se on tämä mittainen. Sitten mä kysyin, että mikä tämä homma on nimeä. Pojat sanoivat, että ei, kun siinä on semmoinen systeemi, että kun ydinvoimalaisia mitataan lainkaan näitä neutronivuotoja, niin siellä on reaktorin alapuolella, niin siellä on tosiaan tämä puhdasta uranitankoa. Ja sitten kun se neutronivuo tulee, niin se polttaa tästä tankon päästä, aina niin kuin tupakki polttaa aina päätä poikki. Ja he käyvät joka vuonna mittaamassa, että kuinka paljon sieltä niin kuin lähtee, niin mä sanoin, että ette voi ottaa sisään. Juu, ei, kyllä, tämä on ihan asiatomistandardi. Tämä on Westinghouse-järjestelmä ihan standardin mukainen, tämä ei niin taimita. Mä sanoin, että no, kuit te käsittelet tätä uraania ihan tällä paljon käsittelyä. No ei se mitään. Mä sanoin, että sitten mä kysyin, että no, olette nähneet, mihin tämä uraani tästä välistä katoaa? Onko siellä ollut niin kuin tupakistakin jää tuhka? Ei siellä mitään tuhkaa, sanovat pojat vaan. Siinä vaiheessa mä ajattelin, että ei. Siis kuvitelkaa. Tämä oli siellä vihreällä puolella, kun pojat, ja niin kuin näette tuosta päästäkin, niin se on tuolla epämääräisesti kulunut se. Siis tämän näköistä. Eli siinä on ihan suora selvästi niin kuin jotakin lähtenyt tästä päästä pois, ja se on hävinnyt johonkin. Mä rupesin ihmettämään, mitä hemmetisyystä. Joo, ei tämä, ihan. Ja nyt me haluammekin tehdä lisää simulointia tästä systeemistä. Eli nyt meitä ihmettelee, että mihin ihmeessä tämmöinen keraaminen kiinteä aine voi hävitä olevattomasti. Ja tämä on kovaa, että on TV-yhteiskunta vastuuraportissa suora sanottu silloin, että sieltä häviää niin tonnin kaupalla tätä kiintotavaraa. Pojat mittasi vain neutrinovuosia täällä. No niin, tästä lähtee. Eli meillä on tässä käynnistetään se noin. Meillä on tässä tämmöinen tokistossa tuttavainen vaaka. Ja ei mitään. Nyt me sitten ruvetaan vertailemaan. Meillä on tässä ensinnäkin hiiltä kiinteässä muodossa vastaan tämä uraani. Uraanitaanko näin. No katsotaan näiden vertailla näiden ominaisuuksien keskellä. Miten nämä niin kuin nämä palaamalimitit rinnastuu keskenänsä. Eli mä selitän tässä, mä pistän ensin prosessin käyntiin, katsotaan ensinnäkin mitä tää kynttilä painaa, 16 grammaa, ai mitä, mulla on tässä taas vanha tuttu toho, ja pistetään liekki palaamaan ja katsotaan mitä alkaa tapahtumaan. No. Tämä on ihan tavallista kynttiläpalaamista. Seuraavalla myöskin tuota grammakehitystä tuossa. Eli tässä on itse asiassa, mä tuossa luvin, kynttilän teho on 40 wattia lämpöä ja oliko se nyt hiukan toiskymmentä lumeenia tulee siitä sitten valoa. Ja tässä on lämpötilat. On kuulemma kuumimmalla alueella jopa 1400 astetta, mutta peruslämpötila on kuulemma sellainen 1000 astetta Celsiusta. Ja tuo
Nyt ruvetaan katsomaan sitten näitä arvoja tarkemmin. Ensinnäkin niin, eli tuolla näette uraanin valens, tämä on ensinnäkin valensisidostaulukko, ja tuolla uraanin arvot näette tuolla. Se on tässä, tähän merkattu 92 uraani 5,7 elektronivolttia. Se valenssi hiili löytyy tosta. 6C11 elektronivolttia. Se ikään kuin se energiamäärä, mitä kukin yksittäinen atomin sidoksen tekevä valenssielektroni irrotakseen vaatii. Sitten meillä on tässä ihan konkreettista dataa. Tässä niin noin. Joo, 16 grammaa. Ja tuo, tähän löytyy sitten tietoja. Elikkä tämän uranin arvoja ensinnäkin. Voidaan niin kuin katsoa. Niin uranin arvot on. Sulamislämpötila on 1132,2 astetta. Kiehumislämpötila tällä uraanille on 4131 astetta. Sitten taas vastaavasti tällä kiinteällä hiilelle, niin siellä on sulamislämpötila 3500 astetta ja kiehumislämpötila 4827 astetta. Eli nämä on aika paljon niin kuin toistensa kaltaisia aineita. Eli tosiaan tässä kiehumislämpötilassa ei ole paljonkaan mitään eroa. Ja nyt me nimenomaan kiinnostaisi nyt sitten se, että mitä tälle tapahtuu tälle kiinteälle hiilelle tässä, kun se prosessoituu, eli palaa täältä päästä, niin kuin muistat tämä uranitanko, mitä me näytin, miten se täällä palaa päältä. Ja nyt sitten odotellaan, kaikkihan tietää, täältä lähtee koko ajan kemiallista prosessia tässä palaamisessa, siitä vapautuu koko ajan energia. Se siis fyysisesti palaa, se hiili siinä. Ja mitä sillä palaamisjätteellä sitten tapahtuu, niin me nyt konkreettisesti näytetään tässä, että mitä palaamisjätteellä tapahtuu. Eikä puronut gramman verran täältä. Täällä on nyt täällä mittarissa, niin täällä on toista grammaa lähtenyt jo 16 tuosta, 14 grammaa. No niin, eli nyt me olemme päässeet ensimmäiseen asteeseen, eli palaama limitti käsitteenä tarkoittaa sitä, että pois. Eli voidaan niin kuin sanoa ikään kuin prosentteja alkuperäisessä grammamäärästä. Eli tässäkin tapauksessa, kun se putosi nyt, se vähän oli tuossa parisen grammaa katosi tuosta puolitoista, sanotaan nyt, että se painoalokan 16 grammaa sitä polttotilanteessa, niin hävisi puolitoista grammaa, parisen grammaa siihen jossain. Niin se on nyt tommoinen, karkeasti voidaan sanoa, että siitä hävisi semmoinen 10% sitä massasta. Aika pienellä polttamisella siis. Vartin verran poltettiin, niin siitä lähti jo sen verran sitä, ehkä enemmän hiukan. Se vähän riippuu tuosta kynttilän sydämen laadusta ja muista kaikista. Mutta 40 wattin tehoa sitä hiiltä sinne polttaa ja hävittää koko ajan. Se on oleellista se, että se tapahtuu se prosessi niinkin pienellä lämpötilalla, ja joko on hiukan yli 1000 asteen lämpötilassa, 1400 asteen lämpötilassa, niin halkatua hiilihaihtuma suora fyysisesti. Ja aivan tismalle samanlainen tapahtuu tässä uraanin tapauksessa. No, tässä kynttiläliekissä tapahtunut prosessi oli energiatasoltaan 11 elektronivolttia per atomi. Valenssielektronit. Ja silloin ne emissoituivat jo muuttuvat plasmakaasuksi, elektronipilviksi. Se sanotaan ihan suoraan. Ja nyt ydinvoimalassa atomikohtainen energia on aivan jotakin muuta. Fissiossa se määrä on 200 miljoonaa elektronivolttia, eli se on 20 miljoonaa kertaa rajumpi energiaisku per atomi,
siellä reaktorissa. Eli nyt kun puhutaan, siis meille opetettiin TV-ossa sillä, että kun puhuttiin palamalimiteistä, niin puhuttiin niin kuin sillä, että se ikään kuin ihmiset mieltä, että se on vähän niin kuin tuo noin, että se, no sanotaan niin kuin tuhka ylipäätänsä, että se jää sinne reaktorin sisälle ja se tuhka ei häviä mihinkään. No, jokainen ymmärtää, että jos kynttilässäkin on hiilihäviä 20 miljoonaa kertaa suuremmassa energiassa, niin tämä urani menee savuna ilmaan. Siksi tosiaan vaan uranin valenssisidos on itse asiassa paljon pienempi vielä kuin hiile. Eli hiili on 11 ja urani on, se vähän riippuu, mistä se saadaan. Pekka Jauho puhui esimerkiksi 6,2 elektronivolttia. Tuossa äsken kattelin, niin tuohon oli merkattu 5,7 elektronivolttia. Siis huomattavasti pienempi kuin hiile. Tämä on nyt tämä ensimmäinen oleellinen osa tästä palamalimittijutusta. Eli nyt me pystyttiin demoamaan se, mitä, miten siinä on kyse, ja jatketaan. No niin, tämän näköisen kaverin kanssa Nilo on tekemisissä. Hän on TVO-polttolimittilaskija kaveri, millä on todella niin kuin hämäräperäiset kuviot taustalla. Ja nyt me katsotaan sitten, hän tuli vihdoin ja viimein vuosien pidettelyn jälkeen niin kuin tänne julkisuuteen. Ja katsotaan, mitä tätä löytyy. Tämä on julkaistu Ytimekäs 4/2012. Teivon fyysikoiden laskelmien mukaan polttoaineen kokonaismassasta kuluu vain kilo vuodessa. Todellisuudessa 1100 jopa 2000 kiloa. Palama kertoo tuotetun energian megawattipäivänä uranikiloa kohden MVD/KGU. Olkiluodon voimalaitosyksiköiden alku taipaleella hyväksyttävä nippukohtainen maksimipalama oli alle 40 megawattipäivää per kilo urania. Kun se nyt on 50, seuraava tavoite 55 megawattipäivää per kilo urania on muutaman vuoden päässä on perusteltu edetä varovaisin askelin. Tässä on nyt sitten tämmöinen juttu. Ja ydinpolttoaineen aiempaan vähäisempi määrää, siis tavoitteena, miinusmerkkisiä vaikutuksiakin on, ja siksi arvioimme, että toimintaympäristössämme olemme jo hyvin lähellä optimipalaamaa. Siis huomakka tässä tämä sanamuoto. Yhtä tärkeä hyöty on loppusijoitettavan käytetyn polttoaineen alempi vähäisempi määrä. Tämä on tärkeä kommentti. Ydinvoimalassa on nippujen maksimipalama ovat lähellä TVOn arvoa 50 megawattipäivää per kilo urania. Ja sitten tässä on tarkemmilla laskentamenetelmillä, kun turvallisuusrajat ovat tarkasti tiedossa, palaama raja on mahdollista nostaa. Tässä on palaaman korotuksen myötä käytettyä polttoainetta tulee aiempaa vähemmän, Kari Rantapuska totea. No niin, ja nyt mennään reaalimaan. Todellisuudessa IAEA:n kansainväliset ydinturvarajat määrittelee palaaman maksimikatoksi 50 gigawattipäivää per tonni urania, ja on ihan sama asia kuin 50 megawattia päivää per kilo urania, jonka TVO siis jo ylittää arvoilla 52,3-53,5 gigawattipäivää per tonni urania. Nykyarvoillaan reippaasti Loviisa jopa uskomattomat 72,2 gigawattipäivää per tonni urania. Tätä artikkeliaan ennen TVO ei ollut myöntänyt edes 35 megawattipäivän per tonni urania polttoylityksiään.
Mä puhuin tästä yvätilaisuudessa monta kertaa Stuki ja TV-Johannon kanssa. Kinnasin monta kertaa tästä väitteestä. Nyt ne vihdoin myötä se monien vuosien vuosikymmenien peittämisen jälkeen. Kari Rantapuska on TV myöntää historiallisen ensimmäisen kerran rikkovansa harkitun toistuvasti kansainvälisiä ehdottomia ydinturvalakejaan. Tässä myöntämillään jopa 55 gigawattipäivä per tonni urania uhka ukaseillaan. Tein rikoksesta kantenut ELY-keskukseen ja se on otettu hyväksyttynä sisään 12.2012, Arto Lauri 2013. Tämä on äärimmäisen paljastava artikkeli, kun tätä ymmärtää, mistä se on kyse. Jatketaan. Mä en yleensä näytä tämmöisiä nykyaikaisia kirjoja. Nyt sen takia mä tein tähän ne poikkeuksia. Eli materiaalifysiikka EE lähteen korva. Suomen fyysikkoseuran julkaisuja 5. Toiselta puolelta on tämmöinen. Siinä on kanssa tämmöinen peruskirja. Tämä on julkaistu. Tässä on 93. Mutta katsotaan, mitä täältä löytyy. Eli lähdetään liikkeelle tuossa. 3324. Materiaalifysiikka ei lähten korvaan. 12.1. Metallikiteen johde-elektronit. Kiinteässä metallissa sähkökentän vaikutuksista tapahtuva sähköjohtumisvirtaus perustuu atomien yhteisten ulkoelektronien liikkeisiin. Samat elektronit toimivat myös lämpöenergian kuljettajina lämmön johtamistapahtumissa. Metallien ulkoelektroneja nimitetään tästä syystä johtumista johdeelektroniksi, konstruktionelektroniksi. Atomisydänten positiivista sähkövarauksista täysin riippumattomia elektroneja, joiden liikumisvapautta rajoittaa vain kiteen ulkoseinämät, sanotaan vapaiksi elektroniksi. Tällaiset elektronit ovat vapaammillaan jopa toisistaan riippumattomien vapaiden elektronien muodostamaa yhtenäistä joukkoa sanotaan elektronikaasuksi. Tässä tulee tämä just tämä elektronikaasu, mitä siinä kynttilässäkin esiintyi. Toisiinsa vaikuttavien vapaiden, siinä on tietenkin kans myöskin plus-ionisoituneita hiilimolekyyli atomeja. Vapaiden elektronien joukkoa taas elektroninesteeksi. Tämä on hyvin, tämä terminologia kertoo, mistä on kyse. Johde-elektronien systeemin alkeisteoria on elektronikaasumallien selvittelyä. 12.8. Metallien johtavuuskertoimet. Metalleissa perustuu sähkön johtuminen ja yleensä myös valtaosan lämmön johtumistapahtumista perustuu johde-elektronien liikkuvuuteen, jotta metallilla olisi nollasta poikkeava sähkö- ja lämmön virtausvastuus. Täytyy elektronisysteemeissä esiintyä sirontailmiöitä, siis emissioita ja semmoisia, joiden vaikutuksista impulssi- ja energiajakautumat pystyvät tasapainottumaan äärellisessä ajassa ulkoisten voimien aiheutettua niihin häiriöitä. Sitten tulee lisää sähkön johtavuus. Vapaan elektronin impulssi MV muuttuu negatiivisen alkeisvarauksen miinus E homogeenisessä sähkökentässä E kohdistuvan voiman miinus E vaikutuksista liikeyhtälön mukaisesti. Tämä on lentoisen idea, tämä kirjan. Hän antoi vinkin tästä. Jatketaanpa vielä. 12.8.2. Lämmön johtavuus. Metalleissa elektronit toimivat lämmön kuljettajina samaan tapaan kuin IR-fotonit eristeaineissa.
Metallien ja eristeiden välillä on lisäksi sellainen oleellinen ero, että lämpötilan laskiessa metallin johtavuus kasvaa ja eristeen johtavuus pienenee, kääntäen toisinpäin myöskin. Niin, että näihin ryhmiin kuuluvien aineiden väliset erot ovat matalissa lämpötiloissa vielä paljon suurempia kuin huoneen lämpötiloissa. Mitä tämä kaikki sitten meille kertoo nimenomaan säteilyn alaisesta maailmasta? Ydinteollisuudessa radioaktiivista hiukkasta kutsutaan paljastavalla nimellä kuumat hiukkaset, koska radioaktiivisen kappaleen pinnalta jatkuva säteilyenergiapaineet puhaltaa elektroniikkaasut irti. Radioaktiivinen hiukkanen on aina suunnattoman kuuma plus 3000 C. Aggressiivinen partikkeli, se on periaatteessa aina Kiina-ilmiössä, joka käytännössä sulattaa ja kaasuttaa kaiken, mihin osuu ja porautuu. Toinen keskeinen radioaktiivisen kuuman hiukkasen luonnehdinta oli sen sisältämä raju sähkövaraus. Plus-plus ionisoituminen. Tyypillinen atomipariston tuottama sähkön varaus on huikea 3000 volttia. Nyt tämä keskeinen säteilyerosion mekanismit saavat tieteellisen selityksen samalla kertaa. Kaikki radioaktiiviset aineet puoltaessaan pinnalta alussa mainitut kaasumaiset ja nestemäisetkin elektronikuorensa yksinkertaisesti samalla menettävät kokonaan kykynsä purkaa itsestään sekä lämmöt että sähkökenttän varauksensa. Tähän on lisättävä myös kyvyn emissoida valoa. Kuumana kolttuatastaisena hehkuva uraani ei periaatteessa näy muut kuin ulkopinnalla olevina valohuntuina, Tserenkovin ilmiönä. Se on periaatteessa niin kuin mustan aukon kattelisi. Selvisi samalla myös, miksi asia pidetään tarkoin salassa. Tällaisessa tilassa oleva hyperaggressiivista radioaktiivisia ionioniplasmakaasuksi valenssisiiloelektronissa menettäviä materiaaleja, kun eivät TVC-posivassa oikeasti kykene pitämään missään miiluissaan saati astioissaan. Radioaktiivinen aine kun on. Nyt myös oivallamme, miksi reaktorien keskeinen ongelma on se, etteivät pääse irti liikalämmöstään rakenteitaan hallitsemattomasti hyytelemäisesti värähtelemään panevista sähköisistä, termisistä, edes akustisista resonanssien energiamuodostumistaan. Ilman välittäjä elektronejaan ydinjäte käyttäytyy kuin termospullon eristeisiin sullotut hillittömästi kuumenevat polttopelletit. Ja nyt mennään reaalikuvaan seuraavaksi. Haluatte varmaan nähdä jotakin konkreettisempaa tästä jutusta. Ja kuinka sattuikaan, mulla on täällä tänne materiaali. Tämä on Pattie-nimiseltä NASAn astronautilta saatuja supersalaisia kuvia näkemällä tappa vastaan. Tämä on 30% plutonion polton tuo analyysi. Eli tämä on käytännössä niin kuin ydinsukellusmainen pelletti, mutta tässä näkee hyvin paljon, mistä niin on kyse. Katsotaan. Eli tuolla on uranitanko. Pelletit tuossa sirkonion kalvo. Tuossa on mittasuhteita vähän 50 mikrometriä. Tässä näkee, että tämä on ensimmäinen 144 päivää ollut poltossa tämä systeemi ja näitä tämä pelletti. Te on nyt sitten niin kuin, te on sama kuin te uranitanko, mitä me näytin. Eli tästä uranitankon päästä otettu kuva. Senttinen uranitanko. Ja tästä näkee hyvin, että tässä on halkeamia. Se on vielä suhteellisen tiivistämäpää. Otetaan seuraava kuva.
tässä, että nyt on poltettu sitä sitten toisen 144 päivää, eli 288 päivää. Nyt me huomaamme, että halkeamia on muodostunut läpi koko alueen. Tästä keskeltä on vyöhykettä alkanut palaamaan. Neutronit tulee tämän sisälle näin, törmäävät täällä keskellä. Täällä on kriittisin polttamassa. Tämä pala käytännössä 5000 asteen lämpötilassa tässä aivan pinnassa. Tämä on muuten melko tyhjiö tämä tila täällä metallikuoren sisällä. Ja se lämpökeskeltä tässä on käytännössä Kiina-ilmiö sulamissa jatkuvasti niin kuin plutonin kanava säteily kaasuntui tästä pinnalta, reaktiopinnalla. Tässä vaiheessa, vajaan vuoden poltossa, niin tästä pinta-alasta on, mitä mä laskeskelin, 4-5% on tästä kokonaispinta. 5% voidaan sanoa tästä kokonaismassasta jo muuttunut kaasuksi ja hävinnyt pois. Eli palaaman limitti on hurja. Tämä on itse asiassa tämä 5% normaali ydinreaktorin palaamalimitti lasketaan sillä, että siellä on 3,5% uranista palaa, 2,5%, sitten siinä muodostuu 2% plutonia, mistä palaa 1%, eli se on tuommoinen 3,5% palaa siitä uranista. Tästä menemme ihan konkreettisesti, eli tässä on se sama 5% hävinnyt jo kaasuksi. Tämä on niin kuin häikäisevä materiaali ja pattia. Tämä, jos me ollaan sitä sääntöä, siis tämä on näkemällä tapa vain, sen takia tämä on äärimmäisen vaarallista tehdä näitä leikkauksia, mutta tämä on tosiaan osan materiaali. Otetaan seuraava kuva. Nyt on palama limitti tapahtunut 432 päivää. Eli tästä on jo sitten, kun näitä tässä mitataan, niin tässä on tuommoinen, miten mä sanoisin, ainakin luokkaa 4 milliä on tuo. Palaamme, tuo näkee tuolla, joka niin sulama tuommoisia kuplia, ja halkeamia jo kautta linjan, ja sitten tämä kokonaishalkaisia, niin tämä on joku, se kuva koossa, niin tämä on semmoinen 14,5%. Tämä edustaa nyt noin 10% jo. Ja nyt tässä on tosiaan hiukan toista vuotta palannut tämä systeemi, ja tämä vasta aivan identtisesti sitä, mitä palamalimitti. Eli se on ihan konkreettista, se näkee hyvin. Sieltä ihan kerta kaikkiaan kaasuntuu, se häviää se plutoniumkieho pois kanavasäteilynä pois, energiana häviää joka puolella. Se on ihan uskomatonta. Palamalimitti tarkoittaa sitä, että uranitankon painosta. Se pitää olla vaakaa ja katsotaan, kuinka prosenttia sieltä on kadonnut. Kuvitelkaa siis. Tällä nopeudella, reilussa vuodessa, se on palannut 10%. Se tarkoittaa sitä, että tämmöinen uranitanko, kun se jatkaa tällä vauhdilla, niin se ei siellä. Se muuttuu kaikki, siis ei ole käsitettä ydinjätettä, vaan kaikki muuttuu kaasuksi ja vuota ulos. Joka kerta mä hämmästyn, kun mä tutkin näitä Posivan TV-juttuja. Tämmöinen pieni pirullinen pelletti, se poltetaan sisältä päin, siis se on renkaismaisesti leviä näissä palovyöhykkeissä sisällä, ja siinä on ainakin luokkaa 3000 lämpötila, ja se pieni seinämä, mikä siinä ei pala, niin se on niin kova eristi, usein teikä, kun siellä on elektroneja lainkaan, niin se lämpö ei johdu sieltä. Ja siinä heti siinä muutaman millin päästä, niin se vedilämpötila on sitten taas vain joku 300 astetta tai hiukan yli 30. Ja tuo noin, niin on niin kuin tosiaan, että ihan karkeasti voidaan, että TV on saanut polttavansa joku tuommoinen 5-6 vuoden polttojaksosta, niin se tarkoittaa varovaisettinkin arvoiden, niin sitä massasta katoaa jo semmoinen 25% jopa ylitte haihtu savuna ilmaa. Ja puhutaan polttolimitistä. Siis, ja kaikki se, mikä siihen sitten jää jäljelle, niin se on kaikki sitten taas sitä plutoniumtaloutta, mistä tehdään niitä ydinpommia ja niin edelleen. Mutta siis käsite
kiinteä ydinjäte ei niin kuin siinä mielessä ole olemassakaan, että heti kun urani halkeaa, niin se jäte, mikä siitä urani ytimen halkeamistuotteesta tuonne, se muuttuu heti kanavasäteilykasvu, ja kaikki lähtee ulos sieltä. Siis ainoastaan ne urani 238, kun sijappavat sen neutronia muuttaa plutoniumista, niin ne jää jäljelle siihen. Ja se ydinjäte on, siis mitä se käytännössä ydinjätteessä on, niin se on se urani 238 ja sitten niiden neutroneita sijappaa niitä plutonium, jos sitä plutoniumia otetaan sitä. Ja sitten siinä on hyvin sattumanvaraisesti enää muita aineita. Kaikki muut lähtee kiertoon. Suoraan ulos läpi seinän, mitä sieltä niin reaktoripöntötte prosessivesihin ulos. He, sitä varten ydinvoimalassa on savupippu, että se polttaa. Se on ihan niin kuin se kynttilä siinä alussa. Ja nyt mulla on ihan jälleen kerran toisella tavalla todistettu tämä se pattien dokumentti, että näin ne on. Vaikka mä kuin näet selvitä näitä asioita, aina näitä käsittämättömyyksiä. Siis kaikki perustuu suoraan valheeseen. Tämä on aivan uskomaton. Ei mitään totta. Mä olenkin aina sanonut, että 20% nykyfysiikosta on totta ja 80% keksittyjä. Huhhuh.